Bea Pro jatkuu taas. Me ollaan meidän kakkoskauden pudotuspeleissä. Ja vastassa on toisella kierroksella Toronto Maple Leafs. Mun lempijoukkue Matthews. Ai. Mä just franchise-modessa, jos ootte seurannut mun Northern Lights franchisea, pudotin Toronton toisella kierroksella. Ja nyt se pitää tehdä Bea Prossa. Mä oon laittanut vähän partaa mun äijälle, koska pitäähän playoffeihin olla parta. Viime kaudella Chicagon kanssa me pudottiin kakkoskierroksella, niin nyt ei Torontoa vastaan enää sama. Mä oon ollut pitkään nyt sivussa. Mä olin koko tuon loppukauden, noin 20 viimeistä peliä runkosarjasta sivussa ja ensimmäisen rundin playoffeista. Eli vaikka tämä toinen kierros tulee olemaan mun ensimmäinen pudotuspeliottelu. Ihan älytöntä, mutta eikä tässä muuta tarvi höpötellä. Mennään heti ensimmäiseen peliin ja tosiaan tässä jaksossa koko sarja mennään läpi. Let's go. Ensimmäinen erä, Florida vastaa Toronto. Katsotaan, miten tämä sarja lähtee liikkeelle. Forsling painaa saman tien. Siellä on Cam Talbot, Toronton ykkönen. Mä en usko, että Talbot on tarpeeksi hyvä, että sä voit voittaa playoffeissa. Ykkösmaalivahdin tontilla. 1-0, eka peli Torontoa vastaan. Eka mennä kolmanteen erään askiin. Ja laitetaan iso statementti. Kato, mulla on vähän erilaista. Mä oon saanut vähän auraa. Mä sain turpaa tosta alkukaudesta noissa tappeluissa. Mulla on pahoja loukkaantumisia. Mun niinku semmonen... Jos ekalla kaudella jengi vähän pelkäs semmoista tulokastammenpäät, niin tokalla kaudella se on vähän hiipunut. Niin tommonen parta ja musta visiiri tuo hyvää tommoista pelotet vastustajan joukkueeseen. Valmentajan tavoite. Pääse pudotuspeleihin loppuotteluihin. Coach on antanut tavoitteen. Noniin, sit mennään. Reinhard, Taavenpää, Tatsukki. Ihan hyvin toimi runkosarjassa ajoittain, mutta kyllä tästä saa vielä parempaa. Nylander. Ampuu. Ei mihinkään. Montour. Tatsuk. Reinhardt. Laita vaan tohon. Laidasta saman tien. Ja kämmenen. Miten ei mennyt sisään? Aika hyvä startti oli kuitenkin. Tosta olisi kyllä pitänyt tehdä. Hyvällä muuvilla mä tulin. Mä oon muutaman kerran tehnyt ton persekääntö, rystykämmenen. Mä luulen, että veskat rupeaa lukea sitä ja Reinhardt vedetään levyksi. Tuu Raili tänne näin. Ota siitä vähän poikkaria. Tuomari ei nähnyt, kun on peli ulkopuolella. Raili alueella. Mulla on keskusta, hei. Hyvä Bobi. Laita vaan peli. Laita pakki. Lähetään easyllä tuolta noin. Montour. Mä otan vaihon tähän. Heti sain tontin ekaan vaihtoon, mut ei uponnut. Mulla on muuten täällä on väärät nämä kuva-asetukset. Laitetaan. Kyllä penkillä kun on, niin silloin pitää olla autenttiset kuvat. Tää on vähän ärsyttävää aina kun me pelataan muuta pelimuotoa, että nää pitää niinku vaihtaa joka kerta sit takaisin. Rankkari kamera tavallinen, autenttinen penkkikamera, jäähyaitiokamera tavallinen. Ja tässä on muuten tää mun Bea Pro-kamera, jos ette tiedä. Mulla on kiinteä siis, moni aina kysyy sitä. Absoluuttinen fiilis. Aina ei näe kaikkea, mutta se on ehkä niinku realistisin näistä kuvakulmista sit kuitenkin loppujen lopuksi. Et sä oikeastikaan kentällä, jos sä pelaat lätkää, niin näe niinku joka kolkkaa siellä, mitä tapahtuu. Välillä pitää heittää no-lookia, semmoista se on. Taulu pois. Totta! Taulu pois. Herra jestas. Mulla on Matthewsin taulu tuolla. Ei. Nyt on chatti paljon paremmin hereillä kuin juontaja. Niin, vai mitä Kerttu? Kerttukin kattoo ihmeessä, että mitä se Matthews siellä tekee. No mikä me heitetään? Tietokone pääs. Sebbe Aho. Kyllä se on. Vähän punaista, vähän Floridan väriä. No niin, Matthews. Nähdään taas. Mä oon joutunut aika paljon sulkea sua tässä viime aikoina. Vähän se homma vaan mennä. Jes, jatkata. Peseta. Kuka on Peseta? Ikinä kuullutkaan tosta äijästä. Tatsuk. Mä tuun takaviistosta. Reinhardt. Aika hieno leikkaus. Hyvä haku oli, mutta Cam Talbot. 0. No niin, coach, pitää mennä täällä näin. Kovataan meidän Floridan nippu. Meillä on 3 kärkikättä. Coach. What's up, coach? Erik, laitamme paineen päälle nyt. Ei hätää, coach. Mä teen maalin. Mä loin jo yhden läpiajon tossa. Se ei mennyt sisään, mutta seuraava menee. Reinhardt, laita viereen. Mä laitan Forslingille. Ja Forsling laittaa mulle one-timeri. Aika hyvä, sä sidoit. Sun pitäisi vaan Reinhardt vähän puhua mulle. En mä niinku kuitenkaan
ajatuksia osaa lukea. Nylander. Hieno. Sitten mennään toiseen suuntaan. Nyt käytetään energiaa. Ja Matthews ottaa tikkarin lavasta. Montour menettää kiekko. Riley. Matthews. Ei nyt kiinni sinne. Marneri. Kiinni Marneri. Nylander. Hienoa. Montour. Tkachuk. Vaan välis. Saa laittaa. Tää on siis Florida Dump and Chase-peli. Joo, mä tykkään että välillä mennään kovaa tänne päätyihin, mutta mä tykkäsin sit Bedardin taitokiekosta vähän enemmän. Forsling, laita takas. Kato just tätä. Laitetaan kiekkoa viivaa ja vedetään tää toimituksia, kun me voitais kokata täällä kulmassa. Sinne viiva. Forsling. Ja Forsling menettää. Aika hiljainen vaihto. Barkov veti aivan levyyks. Oliko Marnerin tuolla kulmassa? Hyvä Barkovi. Hyvä statementti. Tkachukille jäätävä tontti. Talbot ottanut hyviä koppeja tähän ekan pelin alkuun. Mut vieläkin 1-0 johto. Bobby pelaa hyvää peliä maalissa. Nyt pitäis meidän hyökkäyksen vaan vähän parantaa. 1 maali peli se ei riitä. Nylander. Oi. Siva taklasi ohi. Reinhardt. Ekblad. Laita. Nyt on. Pakko päästä läpi. Pöksyt. Yritin iskeä väkisin siitä etusta. Olisiko Tkachuk ollut takiksella? Ehkä. Halusi olla suoraviivana. Matthews. Nyt mä tuun muuten aika löysästi omiin. Reinhardt. Hieno syöttö. Pikku... Aika nätti! Terve! On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Hieno haasto sieltä jalkojen välistä keskelle takapatia. Mä yritin kyllä kilpi vähän tuohon patian päälle, mutta se meni hyvin tonne alas ja riparis Tkachuk laittaa. Noniin. Pitää käyttää, tiiäksä, Bedardin kanssa. Bedard tuli lähituelle, me laitettiin Bedardille pikkupassia, sieltä tuli takas. Mut sit kun mä pelaan Tkachukin kanssa, Reinhardtin kanssa, niin sit pitää pelaa vähän suoraviivaisempaa. Tkachuk kuitenkin on tommonen maaliedusmonster, että sitä pitää käyttää hyödyksi. Pitää heittää takapatia sille, pitää heittää lättyä maali eteen sille, niin se voittaa kyllä noin irtopala. Noin Reinhardt. No. Ekman Larsson. Ei voi menettää tossa. Ekman, luistele nyt. Riley. Tavares. Ampuu. Ei voi mennä. Riley. Tavares rimassa. Jäätävä hyökkäys Toronto. Mä vähän nukuin kyllä tuolla viivassa. Tkachuk, syötä. Mä oon keskellä. Saa syöttää. Aika nätti. Nyt oli hyvä pelaus. Olisiko Reinhardtille takaisin? Onhan se. Hieno. Hyvä vaihto. Ja Roy. Mies seinille. Nyt mä en näe missä peli on. No, luistellaan omiin vaan. Riley alueelle. Keskelle Tavarekselle. Hieno. Sitten mennään Reinhardtin kautta. Välistä tulee Reinhardt. Välistä tulee. Nyt on. Ja Tkachuk. Hyvä hyökkäys taas. Ois vähän pitänyt ite luoda paremmin vetouhkaa tossa. Oli vähän... Mä en peittänyt tota syöttöä kauhean hyvin. Coachet tuli paljon posia. Loistava nähdä. Simuloidaan eteenpäin. Vaan nyt saadaan nopeat vaihtua. Minuutin päästä taas takas kentälle. Mä oon valmiin hyppää aski, coach. Put me in. Mikkola. Miller. Mä oon laidas. Onko se vastas joku? Mennään syvä. Näitä aikailuja mulla on tullut viime aikoina. Toskin pitäis pari kikkaa jättää välistä, heittää vaan ränniä suoraan, niin saadaan peli pääty. Ei mitään, mutta sit mennään. Reinhardtille. Reinhardt. Siellä on laidassa niinku kilometritilaa ja sä leikkaat keskelle tossa. Kapanenkin pelaa Torontossa. Oho. Ja Klimberg. McNabb. Holmberg ampuu. Nyt tulee paljon vihreät puti. Laita vaan Bobby tohon. No oliks... No joo. Vähän hätäinen multa. Ei mitään. Mä paikkaan nyt tämän virheen. Ois pitänyt antaa Bobby vaan ottaa. Ei tässä ollut mitään hätä. Mä tuun voittaa nää irtokiekon. Jes. Tkachukille sinne. Loistava. Saatiin täyspaine purettu. Otetaan nopea vaihto tähän. Meni energia tuossa omissa sekoillessa. Tkachuk laittaa hyvää painet sinne päätyyn. Mutta aika vakuuttavia me ollaan oltu tässä ekas pudotuspelissä. Toronto 0 maalia vielä. Bobby hoitanut hommansa, puolustus hoitanut hommansa ja Eetu Luostarinen 3-0. Eikö tää peli ala ole Toronto paketissa? Katseet kohti seuraavaa peliä. Me ollaan vielä vierasjoukkue. Varastetaan Torontot kotietu saman tien tähän. Ja pitkään. Siellä on Toronto aivan hädässä. Kotifanit buuaa ja sieltä tulee media. Tiedetään se Toronton media, mitä painet sieltä tulee. Ei ne ole valmiit siihen. Paljon ottelusarja. Ottelusarja 0-0 tällä hetkellä. Reinhardt. Laita viereen. Sitten laitetaan Ekman Larssonille. Noin. Ja ammu vaan. Aika nätti ohjuri Tkachukilta. Se on ihan sairas, jos tois mennyt maali. Jos just tulitte paikalle, niin nyt pelataan
Mun toisen kauden BA Pro pudotuspelejä, toinen kierros vastas Toronto, ensimmäinen peli. Me pelataan koko sarja tässä jaksossa. Reinhardt, laita tohon viereen ja Ekbladille. Ei laittanut. Nice. Mä oon välistuella. Laita vaan. Ekblad. Hieno. Sitten Reinhardtin kautta. Reinhardt. Laita vaan. Mä rupeen kyllä löytää tuota Tatsukia paljon paremmin kuin Reinhardt. Meillä ei oo mitään. Ai. Tatsukki sikailee siellä. Poikittais tuli. Vai oliko kuitenkaan sitten? Katsotaan. Tuli. No aika kepposesti tuomari, hei. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Joo, Toronto tuomarit. Liiga tykkää Torontosta, siellä vihelletään vähän kotiin päin, näin se on. Ei auta, mutta ei haittaa. Mulle ei muuten AV vastuut tässä joukkueessa, mutta purettiin AV, loistava. Mulla on selkeä hyökkäyspään rooli. Ekbladi. Nyt mennään aika nätti syöttö. Vedetäänkö lämäri tohon etuseen? Menisikö sisään? Nyt oli aika rehti. Olis se voinut mennä. Kapanen. Hieno niitte. Devar, leikkaa keskelle vaan. Hieno Ekblad. Tatsuk. Ekblad. Nyt mä menisin kyllä välissä. Löydätkö tohon noin? Takis! Hieno passi Reinhardtille. Se vähän nukkuu taas siellä. Raino, nyt on ihan vapaa. Tatsukki! Tosta kun lähtis lämäri. Kattokaa nyt kun se Tatsuk röyhii ja raastaa. Holmberg. Mies seinille. Just noin. Mä oikealla tuella Ekman Larsson tarvii. Hieno. Ja keskusta. Hyvin puretaan paine. Just näin. Playoff-lätkä. Reinhardti. Ihan päässyt irtopaloilla. Toronto eittää syvää, mut ketään ei oo menossa. Mä oon Ekblad samassa. Et voi hävitä Ekblad kaksin kamppailua. Jäätävä save. Onneksi meillä on Bobrovski maalis. Mulla on energia nolli. Näin voitetaan playoffeissa. Veitetään dumppia ja me mennään vaihtoon. Voittavaa lätkää. Nopeat vaihdot, plussaa taklauksista, aata kaikki. Ollut hyvä tää ensimmäinen matsi, vaikka NS vaan 0+1 taulussa, niin ollaan hyvää yleispeliä, puolustettu hyvin, 1 syöttöpiste tohon, pari vaarallista tilanne perse. Ja me laitetaan vähän niittiä tohon. Selkeästi vähän pelaaja tuli heikommaksi tässä, kun oli loukki pitkään. Ja mä saadaan kaadettua näitä äijä tästä taklauksesta. Pikku movementilla. En päässyt. Johnston. Hieno Tatsukki. Hieno. Mä tuun välistä. Nyt on tossa. Laita vaan. Toadragi. Hieno! Terve Matthews. Näet sä? Mä tuun Matthewsin omalla movilla pikku Toadrag releasella aina sen räpylälle. Ai että. Aika nätti. Nyt on meidän kenttä on kyllä tuhonnut tän pelin, täytyy sanoa. Terve Mika Uuni. Olisin missannut tuon, niin se olisi räpättänyt silmiä Erik. Se oli hieno nopea laukaus. Kiitti coach. I got you coach. Toronto Nylander katsoo, että aina sama. Matthews katsoo, että aina sama juttu. Siinä aina käy. Coachia rakeissa. Tämähän on totaalinen farssi. Se oli suoraan Toronto coachin suusta. Ei tästä Torontosta ole NRiskään mihinkään. Niinpä. Ainakin on realistinen peli. Roy. Noniin. Pelataan nyt Bobille 0. Otetaan pikku puolustuspää, 18 sekuntia, niin pelataan maalivahilla. Oi mikä hassi! Nyt tehdään jotain nättiä. Yhdellä kädellä. Ai että kun olis mennyt sisään. Nyt yritettiin nolata koko Ontario. Matthews. Haitaanko asetelmia vielä? Tuu tänne näin. Kuka sä luulet olevassa? Nähdään Game 2. Tää oli hieno matsi. Tää oli loistava ottelu. 4-0 voitto ja Torontolla ei ollut mitään palaa. 3. tähti, Tammenpää, 1+1, 4 taklausta. Oli aika niinku kontrolloitu matsi. Tuo oli kyllä yksi kauden hienoimmista toi Toadragi tosta keskeltä. Kuuli juttu, että Marner menisi Chicagoon. Se on ihan mahdollista. Ratkaako Stanley Cup 6-pelissä? Mulle haisee tosi vahvasti 7-peli siinä sarjassa. A+.
Hyökkäys A plus puolustus A, joukkuepeli A. Hyvää settiä. Mun AVG, kato, coachi näki. Coachi huomas mun puolustuspelaamisen. Mun mittari tossa alivoimallakin nousee tuolta noin. Ehkä mä joku päivä pääsen sinne AVLlekin pelaamaan. Mua ei kyllä haittaa, että mä en pelaa alivoimia. Nyt! Meillä on 1-0 sarjajohto Torontosta. Toinen peli taas Torontosta. On pakkovoitto Torontolle. Jos me mennään Floridaan niin, että sarjan 2-0 meille, me voitaan molemmat Toronton kotipelit, niin onhan se nyt jo aika noloa Torontolle. Ensimmäinen erä. 2-1. Ja Botti Tammenpää painaa. Ihan kun kattois Toronto-pelejä Irlis. Vuolaasti itkevä hymiö, vuolaasti itkevä hymiö, vuolaasti itkevä hymiö, feels bad. Mä hymyilen, mut sisällä mä itken. Toinen erä. 4-2, siis aivan käsittämätöntä. 4-2. Onks tästä Torontosta mihinkään? Mä lähden nyt tää on 2 maalin peli kuitenkin. Mä lähden pikkuhiljaa simuloimaan tätä. Jos Toronto kaventaa maalin päähän, niin mä hyppään askiin. Nyt Torontolla on YV. No ja me tehdään 5-2. Mä luulen, että tää peli voidaan skippaa suorilta. Siis Toronto on niin kuin aivan käsittämätöntä. Ne ei oo tullut ollenkaan valmiina tähän sarjaan. 5-3 tavarista. Kaventaisiko vielä? Saisiko Toronto matsin tähän vielä? Ei ne saa ja näin. Florida siirtyy ottelun sarjassa 2-0 johtoon. Voi Toronto. Voi. Jos tää nyt menee 4-0 nopeasti, niin sit mennään kyllä seuraavakin sarja. Mitä täällä tapahtuu? Sarja on 2-0. Floridaan palatessa. Nyt näyttää erittäin hyvältä. Ja vähän tämmönen, ei tää jakso ei ole kunnolla hypellä niin kuin lähtenyt, koska Toronto ei antanut meille mitään vastusta vielä tähän asti. Ensimmäinen erä, 1-1. Mä vähän, Toronto, näyttäkää nyt jotain. Näyttäkää, että nämä on pudotuspelit. Näyttäkää, että teistä on haastetta. Toinen erä, 2-2. Noniin, peli tasan 3. erään mentäessä. Tää on niinku viimeinen chanssi Torontolla nyt herätä tähän. Jos me voitetaan tää peli, niin kyllä te tiedätte, että Toronto ei ole sieltä enää nousemassa. Ne ei ole 3-0 asemasta nousemassa. Sarja voi tietyllä tavalla vielä elää, jos ne voittaa tämän matsin. Sweepi tulossa. Onko näin? Reinhardt, Tkachuk, minä. Nyt jatketaan siitä, mihin jäätiin äsken. Tkachukki, heti mulle. Nyt heitetään vaan lättytore Tkachukille. Mä ajattelin, että Tkachuk, kuka veti mut hei? Kuka ei tule suojele? Numero ylös. Nyt pitää käydä katsoa, kuka mut veti. Me ei voi tolleen vaan taklaa, jos tää homma jää niinku tähän näin. 8. Roy. Okei, tulee tohon Joo. Selkeä. Tuu siihen. Kuka sä luulet olevasti? Ikinä edes kuullut susta. Laineen sanoi, Härin tuskin tiedä kuka hän edes on. Olemme tasoissa ja haluaisin nyt luovan painetta. Joo, mä keskityn hyökkäämiseen, coach. Mä edes pelaa alivoimaa. Sä tiedät, että kyllä mä välillä puolustan, mutta mä oon aika hyökkäävä pelaa kuitenkin loppujen lopuksi. En mä sanonut coachille mitään. Mä oon turhautunut kuin aina samalla ollut. Oli lähellä toi lätty. Joo. Niin, nyt silleen lähellä, mutta olisi voinut tulla. Ja toi Tkachukki on hyvä hakea noita kiekkoja, niin mun pitää enemmän heittää sille maalia eteen vaan jotain randomia. Nyt toi aika hyvä hana. Mä vedän tosta etusesta. Yritin yllättää Talbotin. Mä oon tullut suoraviivasta tähän matsiin. What's up, Riley? Tai tähän ottelusarjaan ylipäätään. Viime vuonnahan pudotuspeleissä, niin kyllä mä tehoja tein, mutta varsinkin maalinteko jäi vähän piippuun. Mä olin enemmän niinku syöttölinjalla, niin nyt mä yritän vähän muuttaa sitä. Pitää itekin kykene ratkaisemaan näitä pelejä. Tohon noin. Nyt olisi patia. Hieno, näytti kyllä ihan maalilta. Tkachuk, anna tohon vaan. Lisää tulee. Olisiko vielä? Laita ränniin. Riley. Miten se selvisi tuolta? Marner. Mitch Marner. Roy! Hetkinen. Muistaakseni kuka mä oon? Muistaakseni Roy kuka mä oon? Ota siitä. Tkachuk. Nyt! Laita vaan. Pakko päästä. Mitch Marner. Toadraki. Oi! On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Ei, toi äijä aivan elukka! Sieltä saadaan nopea riisto. Mitch Marner aivan nolla jalalla. Ja kyllä me Marnerin puolustuspeli tiedetään. Yrittää tökkiä selästä, mut turhaa. Ja jälleen kerran sillä Toadrakilla. Jälleen kerran. Reinhardtilta hyvä rystylöytö. Ja näin. Siirrytään 3-2 johtoon. Kattokaa nyt, kun se Marner yrittää väkisin selästä jotain tuupertaa, mutta eihän toi nyt niinku.
Ei noilla. Kiitti coach. Tuon taklauksen ansiosta pääsimme johtoon. Mitä? Heidän on pidettävä päänsä pystyssä. Tuon taklauksen? Mä tein kotsi maali. Mahtavat laukaukset tarkoittavat mahtavia maaleja. Mikä tää keskustelu oli? Tää oli todella Mikkolakin kattoo vieressä, että mitä helvettiä noi puhuu tossa. Ai vitsi, kotsi on kyllä hassu välillä. Pidän pelityylistäsi. Annan ketjulle se entistä enemmän jääaikaa. Come on, coach. 19 minuuttia kellossa. Toronto, näyttäkää nyt jotain. Näyttäkää nyt jotain tässä sarjassa. Sinne Tatsukille. Tatsuk ampuu, ei mene. Mä tuntuu, että kovalla vauhilla. Oisko vuoden ensin? Siitä kun olis mennyt. Sarja ensimmäinen ilmaveivi. Ei muuten ollut kauhean kaukana. Kapan Roy, ei toi äijä ainakaan. Nyt on hyvä intensiteetti pelissä. Montour. Mennään koko aika puolelta toiselle. Tatsuk. Reinhardt, mä painan lätty. Terve, kun tipahtaa. Siis me ollaan aivan absoluuttisessa vireessä. Tässä on se ero Chicago ja Floridan niinku välillä. Chicagossa me ei oltu playoff-joukkue ja täällä on niinku playoff-kokemus. Täällä on Stanley Cup-kokemusta. Tää on ihan uskomaton nippu. Devari. Ota siitä. Hyvin CV. Bobikin on luotettava maalis. Ei tarvi enää katsoa sitä Mrasekkia. Hei, toi on meidän. Miten se Marner... Mitä se Montour duunaat? Sulla on kiekko edessä, et sä Mitch Marnerille voi hävitä kaksinkamppailua. Montouri, hei. No fucking goals against anymore. Defend, defend, defend. If you struggle offensively, defend. Bring something on the table. Siinä on irtokiekko. No, jääks mä itekin vähän seisoo tähän? Ehkä, mutta mä olin ihan varma, että Montour saa ton kiekko. Mä ihan kattelin, että Montour, mä oon tässä tuella, saat kiekko syötä tohon, niin... Mitch Marner ryöstää ja 3-3. Menikö toi chatti vähän mun piikkiin? Ehkä niinku jälkikäteen katsottuna mulla olisi pitänyt mennä avulle, mutta mä jotenkin niinku mä luotin, että Montour kyllä Mitch Marnerin vastaan hoitas noin. 15 minuuttia kellossa. No, sieltä se Toronto hiipi maalin päähän. Ei nyt nuolasta niinku tipahtaa. Kapan hetkinen ja Bobi seisoo mahalle. Hei, siivotaan se maali edusta nyt. Jäätävä koppi. Vähän, ei hirveesti, ei. Niin ei se, kyllä se enemmän Montourin piikkiin meni, mutta kyllä mäkin vähän paremmin olisin voinut ton kyllä pelata. Raili, eteen vaan. Nyt pitää blokkaa nää vedot. Tää on mun kiekko. Joo, kato, näin voitetaan ne kaksinkamppailut. Laitetaan Tatsukille sinne. Mä oon maassa taas Tatsuk. Nyt mä en näe yhtään mistä kiekkoa. Raili tulee. Oi, nyt on. Devar. Mitä tossa tapahtui? Ja Bobi. Nyt on Toronto tullut pelaamaan. Ete. Herra jestas, me ollaan ihan myllyissä. Tohon noin. Nyt pitää saada pois alueelta vaan. Reinhardtille ränni. Reinhardt, pudas se kiekko nyt. Laidan kautta Tatsuk. Mä otan nopea vaihon tähän. Pitää saada uutta freshia miestä kentälle. Viivaa Reinhardtille. Jäätävä tontti, mutta Talbotilta iso koppi. Nyt on niinku Toronto tullut pelaaja. Tässä on paljon isompi intensiteetti tässä matsissa kuin ensimmäisessä. Coachi piti meitä 8 minuuttia penkillä. Se ei ollut tyytyväinen tuohon meidän viime vaihtoon. 6 minuuttia kellossa. Peli on 3-3. Saaks Toronto tästä vielä ottelusarjan vai siirrytäänkö me 3-0 johtoon? Taamenpää. Mennään viivaan. Miller lataa ja Talbot torjuu. Hyvä on. Lisää vaan. Just tätä. Tää parta on tuonut tämmöstä hyvää niinku äijämäisyyttä tähän mun pelaamiseen. Mä tykkään tästä näin. Reinhardt, laita tohon viereen. Mä laitan tonne Millerille. Miller. Se laittoi suoraan siinä. Nyt on hyvän näköistä. Mä oon tuella. Just näin. Tatsukille lätty. Vitsi kun toi tipahtais. Mut Tatsuk voittaa nää pöksyt. Hyvin mä pääsin sen irtopalalle vielä. Raili. Omiin vaan hommiin. Raili. Tatsuk, hyvä riisto. Me ollaan kyllä koko aika holleilla. Nyt on takatolppa. Ja Reinhardti, kyllä! Siellä lepää. Ei voi! 2 sekuntia aikaa! Ei ollut kyllä 2 sekuntia aikaa. Kiekko on maalissa. Hyvä riisto saatiin keskelle. Tatsukit mulle ja Reinhardt Takikselle. Ja Reinhardt hän ei erehdy tosta. Kyllä. 3-0 ottelujohto. Lähestyy. Live kestää noin tunni, niin kuin aina. Idea oli mennä tää ottelusarjan loppuun, mutta nyt kyllä näyttää siltä, että Toronto aika nopeasti tulee kaatumaan. Katsotaan mikä tilanne. Marner.
Tatsuk. Matthews. Marner. Viivaa. Matthew, mä blokkaan tää. Hei, no goal! No goal! No goal! Maalivahin estäminen korkeamailla. Joku... Siellä on se perkeleen Roy siellä. Anteeksi, miksi toi hylättäis? Hei, Batman. Batman. Katsotaan se peli, mikä tulee Piville, jos tää maali ylätä. Ei jumalauta. Ei Gärille seteliniput kelvannut. Matt Roy ensimmäinen maali tässä pudotuspeleissä. Mitä nyt Matt Roysta tulee tässä sarjan villen? No. Toronto tasoittaa 4-4. Ei luovuta. Nyt on kyllä Toronto on muutenkin pelannut tämän peli ihan eri ottelu kuin noin edelliset. Nylander. Bobby. Mikkola. Tatsuk. Laidasta. Tatsuk. Laita tohon. Siellä se räpylä oli. Mä tuun keskelle. Toadräki. Etukulma. Ei uppo. Nylander. Alas vaan. Mulla on kyllä ihan hapoilla. Matthews. Nyt kiinni nää ykkösen äijät. Nää on pahoja. Mulla on tää. Roy. Ei varmasti sama äijä tuu enää. Mä voitan kyllä Royn näistä kaksinkamppailussa. Laidasta. Mulla ei kyllä mitään jalkaa. Mut Marner yrittää tuuppia. Kyllä te tiedätte, että siitä ei tule yhtään mitään. Mihin sä Marner meet? Ja, kyllä se sai sen kiekon. Hei! Tuomari. No ei rupee tunteet kuumeelle. Roy. Mun on pakko ottaa vaihto tähän. Nylander. Matthews! Vaarallinen toi Toronto ykkönen tällä hetkellä. Barkov. Verheiknille. Oisko kakkoskentällä tuuni? Roy ajaa. Otetaan vaan simulaatio tähän. Mä pelaan itse skillstickillä. Mut totaalinen hallinta on itse asiassa aika sama. Se on tottumisesta kiinni. 2 minuuttia kellossa. Seuraava maali kyllä voittaa tää ottelu. Sen takia meidän kenttä on täällä. Ja mitä Millereiltä aivan levyyksi. Roy. Miten toi Roy tulee koko ajan? Kaveri ihan Cale Makar. Matthews nyt blokataan. Ei voi pomppia. Mitä tapahtuu? Miller. Kuka sen veti? Onko menetys? Se on se Roy taas! Ei oo, me käydään noutaa toi Roy. Ei me katota pudotuspelisarjasta tämmöstä. Se vetää mua täällä. Loukkaannuttaa Milleri törkeällä taklauksella. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Okei, Roy, mä muistan tän. Mut nyt pahin kuitti Roylle nyt on se. Me kostetaan Roylle ensi pelissä, mut pahin kuitti nyt tähän kohtaan on se, että me voitetaan tää peli. Nylander. Ottaa jäähyn. Sikamainen Nylander. Ei oo kurialaisuut Torontosta. Tatsuk. Nyt olisi YV:llä paikka iskeä. Tai siirretty rangaistuksen aikana. No niin, coachi, please pidä meidät kentällä. Ei, ja coachi ottaa meidät pois. Älä jaksa. Nopee nyt, coachi, meidät kentälle. Lundell otti kiinni pitämisestä jäähy, ja coach ei peluta meidät vikaan 1,5 minuuttia, vaikka meillä oli vihreä energiaa. Miten tää voi olla, coachi, mahdollista? Haluatko sä niinku tahalle antaa Torontolle tän pelin? 4-4. Reinhardt ja minä vastaan Matthews, Marner. Ekblad Forsling alakerrassa. Ekblad, laita tohon. Reinhardt yrittää ratkaista. Jatkoaika. Ollaanko me se sankari? Kuka tän ratkaisee? Reinhardti! Mikä koppi Talbotilta. Coach, pidä meidät kentällä. Ihan täysin vihreät vielä. Come on, coach. Reinhardt, laita viivaa vaan. Mä ohjaan tän kuti. Ohjuri! Vitsi, tuli maskin takaa nätisti. Miten toi Talbot löysi Reinhardt? Nyt ollaan just siellä oikeassa päässä. Reinhardt laittaa mulle. Mä menetän kiekko. Mitch Marner. Toronto tulee toiseen suuntaan. Mä oon myöhässä. Raili keskeltä. Omi. Nylander. Ei voi päästä siitä. Hieno niitti. Reinhardt. Tavares ajaa. Tavares. Nyt pitää blokata! Iso koppi Bobilta. Herra jestas, mikä torjunta. Huhhuh, mikä koppi. Huhhuh, mikä koppi. Sitten pitää mennä. Toivottavasti ei nyt ratkea, kun mä oon pois. 19 minuuttia kello. Tee kerrankin maali. Mitä mä teen molempiin peleihin tässä sarjassa maali? Mitä siellä fanit haluu? Odotukset on niinku aivan katossa alueelta. Päästäänkö me jalalla? Pikku haasto tähän näin. Spinorama etukulma. Vitsi, olisi ollut nätti ratkaisu. Tatsukki.
Siinä olisi ollut. Mä otan tosta noin. Tavares. Hei! Tää on mun. Vitsi mä taistelen. Nyt on playoff-maista tekemistä. Liljegren. Vedetään ihan jokainen levyksi. Vähän apuja nyt. Siis yksin melkein taistelen 3 äijää vastaan. Tää on Robertson kiinni. Ei voi päästä. Hyvä Forsling. Montuur toiseen suuntaan. Mä oon ihan hapoilla. Ei haittaa. Nyt haastetaan tuolta laidasta vaan. Nyt haastetaan. Reinhardt keskellä. Ja McCabe 0. Se on hyvä omaan päähän. Tavares levyiksi. Istu alas niin jutellaan. Nyt se takapatia. Ja McCabe. Ei Jeesus, kun tulee niittiä. Forsling keskellä vaan. Nyt vedetään. Ohjuriin ratkee. Tatsukki. Meneekö? Onhan se siellä. Just näin. Lähitaistelu ammattilainen Matthew katsoo. Siis mikä taistelu? Huhhuh. Tossa vaiheessa oli kyllä niinku ihan kaikkea. Me raastettiin, vedettiin kulmas, me taklattiin Tavares aivan levyksi. Sitten kun se Matthew Tatsukin näki sen mailan tuolla maalin, tiedettiin, että nyt pitää heittää sinne. Tatsuk tekee nää. Käviks vähän tuuria ohjurilla Talbotin, en tiedä mistä Talbotin kypärästä, olkapäästä, varusteista se kimpoo tonne kattoon ja sieltä tippuu kuin höyhen tonne maaliin ja Florida Panthers siirtyy 3-0 ottelusarjassa johtoon. Loistavaa. Mä en kyllä tiedä, kuka meitä voi estää näissä pudotuspeleissä. Tää on jotenkin niin kokonaisvaltainen jengi. Bobrovskikin otti aivan järkyttävän isoja koppeja tossa, kun peli oli tasa. Siellä oli se Raili vai kenen se oli lämäri, mihin mä tulin blokkaamaan, en saanut sitä. Ja Bobin räpylä heilu, se oli kyllä game saver. Hei, 3 peliin, mulla on 3+3 tehot. Ja 4. peli Floridas. Meillä on paikka laittaa tää sarja nyt poikki. Ja kyllähän nyt Florida, tai Toronto, niin kyllähän nyt on niin, että Lakasin on esillä ja me sviipataan Toronto. Erik Tämmenpää, johdatte 3 voitolla 0 vastaan. Miten luottavainen olet siihen, että joukkueesi voittaa sarjan? Toronto Maple Leafs ei pääse takaisin sarjaan, jos se minusta riippuu. He eivät pysty kilpailemaan kanssamme. No siis, juuri näin. Juuri näin. Onks joku chatista eri mieltä? Siis näinhän se juuri on. Miten aiot varmistaa sen? Aion vastata voitosta. Voin melkein taata sen. Kyllä, mä lupaan, että me voitetaan se seuraava peli. Oli pitkä loukki. Mä oon tullut freshinä toiselle kierrokselle. Mulla on parta. Mä oon jotenkin ihan eri pelaaja nyt. Paljon medialta tullut, varsinkin runkosarjasta tuli lokaa, että ei ollut ihan samaa tekemistä kuin viime runkosarjasta tulokaskaudella. Oliko jopa niinku kakkoskaudella semmonen, menikö jopa pelin taso alamäkeä, mutta nyt mä oon kyllä pudotuspelissä näyttänyt, että ei todellakaan ole näin. 4. peli Floridassa ja meillä on chanssi laittaa Toronto lomille. Ensimmäinen erä 2-1 johto ja botti Tammenpää YV:llä. Mä sanoin, mä lupaan voito. Toinen erä 4-2. Ai että. Jos tää nyt on Toronton loppu, niin kyllähän me nyt mennään pelaamaan tänne, mutta ei niinku. Torontosta ei ollut mitään haastetta tässä sarjassa. Viime pelin ne pelasi hyvin. Viime peli oli 50-50, mutta sen lisäksi niin Toronto ei ole missään vaiheessa päässyt tähän sarjaan niin kuin meidän kanssa samalle levelille. Joo, kyllä. Roille haetaan nyt. Loukkaannutti meidän Millerin, niin ei me katsota sitä. Pitää katsoa. Me voidaan kyllä me ollaan voitettu tää sarja jo. Roy, tuu tänne näin. Roy. Ai vitsi, mä tiedän mitä mä teen. Mä yritin jättää dumppia mennä ajassa, mutta toi meni vähän sivuun. Nylander. Mulla on jo rotsi. Siis takki on niin auki kuin mahdollista. Takki ei oo edes päällä. Reinhardt, laita tohon. Miller. Ota tosta. Noni. Oi joo. Hei, tuu tänne näin. Vedetään vähän. Silloin kun sä et näe, niin paitsio. Mulla oli pahat asiat mielessä äsken. Vihellys pelasti. Voitko please pelaa seuraavan kierroksen? Kyllä mä ainakin aloitan sen, koska tää on mennyt niin vähän aikaa nyt. Devar. Reinhardt. Mikkola. Holmberg. Mikkola. Witherspoon. Tatsuk. Laidasta. Noi, ja se on siinä. Hyvin pääsi kyllä mailan väliin. Mä yritin taas viedä tonne kämmenelle. Onko se Roy kentällä? Ei näy. Mikkola. Nyt mä pelaan jotain ihan ihme äijien kanssa kentällä.
Oho, aika merkattu. Hetkinen! Ei voi olla totta. Siis ei taas. Siis kuinka loukkaantumisherkkä mä oon? John Klimber vetää mut aivan levyksi. Ei voi olla totta oikeesti. Mä oon jo missannut puolet tästä kaudesta. Me siis ei siis... Oikeesti. John vitun Klimber. Pikkasen ikävää inboxia Klimberin DM:ssä tällä hetkellä. Siis 3 loukkaantumista tällä kaudella. Me voitetaan Toronto 4-0, mutta se nyt ei tässä vaiheessa kiinnosta mua niinku yhtään. Äijät vaan juhlii se. Siis, eihän meidän tarvitse edes juhlia. Tää oli ihan ilmainen ottelusarja. Kysymys nyt kuuluu, että mikä on mun tilanne? Ei helve. Ei niinku taklaustakaan pysty ottaa vastaan. Pelkkää luutavaa koko mies. Ootko oikeasti loukkaantumisherkkä? Mä en oo siis IRL:n puolella ikinä loukkaantunut. Ei jumalauta. Ainakaan niinku isosti siis. Kaikki nyt on vähän loukkaantunut. Ei voi olla totta. Kuinka kauan mä oon sivussa? Please, me ollaan siis konferenssifinaaleissa, jos mä en pääse pelaamaan, niin kentällisen tilan loukkaantunut. Älä jaksa! Älä jaksa! Toronto ei pystynyt kilpailemaan kanssamme. Mitä mä oon loukkaantunut? Hei. Kertokaa mulle mun tilanteesta. Simuloidaan seuraavalle kierrokselle. Onneksi tässä on monen päivän huili seuraavaa kierrosta. Koska me voittiin 4-0, niin ehkä me palataan seuraavalle kierrokselle. Simuloidaan. Vieläkin loukkaantunut. Miten mulla ei edes miljoonaa seuraajaa täynnä? Pudotuspelikierros pelattu. Me ei oikeasti päästä tää seuraavalle kierrokselle. Meillä on Tampa Bay Lightning. Se on siis oikeasti... Floridan battle olisi seuraavalla kierroksella. 2 Floridan joukkuetta. Tampa vastaa Florida. Simuloi seuraava ottelu. Ja mä oon loukkaantunut Game 1. Ei tää voi olla mahdollista. Ei tää voi oikeasti olla mahdollista. Siellä on Tarasenko mun tilalla 1. Iso ruksi vaan kohdalle. Mä oon muuten kasvanut. Mä laitoin mun pelaajan 191 senttiseksi muistaakseni ja mä oon 193. What? Onks toi nyt ihan oikein? Mitä? Ei ottanut kasvupyrähdyksen. Jumalation. Mut kauan mä oon sivussa. Panthers hävii ilman sua. No, seurataan loukkaantumisten listalta nyt tätä näin. Florida vastaa Tampa. Ensimmäinen peli. Toivotaan nyt, että tää ei oo koko kauden loukkaantuminen. Tää on sääli tässä NRissä, että tätä ei näe mistään, että kuinka kauan mä oon loukkaantunut. Näin se on. Oot loppukauden sivussa. Toivotaan, että näin ei oo. Ensimmäinen peli Tampa Bayta vastaan. 4-1 häviö. Joukkue tarvii mua nyt. Mä oon edelleen loukkaantunut kakkospeliin mentäessä. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Mä menen joka pelin jälkeen kattoo, onks mä vielä loukkaantunut. Toinen peli. Tampaa vastaan. Ei voida mennä 2-0 ottelusarjaan häviölle. Tämähän on totaalinen farssi. Ei, siis tää kausi ei voi päättyä näin. Ottelusarja on 2-0. Tampalle. Kuinka kauan mä oon sivussa? Loukkaantumisraportti. Ei täällä ole mitään loukkaantumisraportteja.
What is going on, EA Sports? Ei jumala. Noniin, ei mitään. Hei, seuraava peli. Nyt pitää... Ei, mä painoin väärä. Mitä tapahtuu? Mä painoin simuloi seuraavan tärkeäseen tapahtumaan. Mitä on tapahtunut? Kuinka monta peliä mä simuloin? Paljon tää sarja on? Herra jestas, mitä täällä tapahtuu? Me voitettiin seuraava peli, sarja 2-1. Hävittiin seuraava peli, oltiin 3-1 häviöllä. Ja voitettiin Game 5. Sarja on 3-2 Tampalle. Me ollaan selkäseinää vastaan ja mä oon vieläkin loukkaantunut. Joukkojen pitää taistella ilman mua. Mä en oo vieläkään terve. Oot 2 viikkoa loukussa vielä. Mistä sä tiedät? Te tiedätte asioita, mitä mä en tiedä. Näkyy tossa alhaalla äsken. Ai jaa, okei. 2-3 viikkoa loukissa. Eli mä tulisin ehkä finaaleihin takas. Ehkä. Nyt oikeesti. Game 6. Florida vastaan Tampa. Mä en pääse edes hitaaseen simulaatioon katsomaan. Game 7. Please äijät. Game 7 Tampaa vastaan. Tää ei saa yhtään jännitystä, kun mä painan tosta noin. Tosta noin ja se on siinä. Tää on liian nopeeta. Mä halusin nyt olla hidas tässä tapauksessa. Game 7. Tampa vastaan Florida. Päästäänkö me Stanley Cup-finaaleihin? Mä oon siis loukkaantuneena tällä hetkellä. Jos tulitte just paikalle, niin kakkoskautta mennään mun VA Prossa. Konferenssifinaalit. Sarja 3-3 Game 7 edessä. Mä oon siis loukkaantunut. Torontoa vastaan 4. pelissä mä loukkaannut edellisellä kierroksella. Mä en pääse tässä ottelusarjassa pelaamaan. Sit mennään. Ja kausi on. Hei, tiedän, että tämä on surullinen hetki, mutta halusin vaan kertoa sinulle, että olen ylpeä siitä, miten pelasit. Nyt jäi kyllä paljon Jossi tältä vaan. Se 3 peliä, kun me oltiin Torontoa vastaan Askissa, niin me oltiin aivan ylivoimaisia. Näytti, että kukaan ei pysty estämään meitä. Ja sit tulee John Vitun Klimber vetää mut levyiksi. Ja kausi on siinä ja kausi on siinä. Katsotaan nyt, kuka voittaa Stanley Cupin. Tuleeko tähän mitään kauden loppujuttuja. Ja... Sitten katseet kohti 3. kautta. Jäipä jännitettävää 3. kaudella. Pelataan. Mä luulen, että 3. kausi tulee olla se viimeinen. Ja se Stanley Cup on pakko tulla. Se on pakko tulla se Stanley Cup. 3. kaudella ei ole mitään muuta kuin Stanley Cup. Ja nyt se, mitä meidän pitää kehittää kesällä ja seuraavan kautta on se, että me ei loukkaannuta. Meidän pitää varmaan selkeästi niinku varoa enemmän tuolla kentällä. Ei saada ajata, siis noihin niitteihin ei saa ajaa. Mä rupean heittää dumppia ensi kaudella. Tappelustakin mä loukkaannut. Tähän on käsittämätöntä, koska ekalla kaudella ei ollut mitään loukkaantumisia. Oli yksi joku loukkaantuminen, mistä mä en ollut edes sivussa. Tää on ihan sairasta. Jos Tampa voittaa Stanley Cupin, no niin. No totta. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Off-season. Mulla on vielä vuosi jäljellä puku tulokassopparia, mutta tää tulee olemaan mun viimeinen kausi. Kertokaa nyt tähän vielä, tähän loppuun. Ainakin mä oon jälleen nyt parannut loukkaantumisen jälkeen. Onks mä... Mitä? Huomasin juuri, että Premian Järvitalosin vuokrasopimus umpeutui. Voin uusia sen puolestasi. Joo, alla mennä vaan. Mä tarvii lomalle kesällä hyvä Järvitalo, niin alla mennä vaan.
216 tonnia. Niin, mutta ensi kausi tulee olla mun viimeinen. Mut tuuks mä jatkaa Floridassa? Mä saan sen C-rintaan ensi kaudella. Muistatteko, kun mulle luvattiin kapteeni? Jäiks meillä nyt kana kynittävänä vielä Floridan kanssa? Vai mennäänkö me kolmoskaudelle vielä uuteen seuraan? Ja yritetään senkaan voittaa Stanley Cupia. Mä heitän teille, koska tää on niin tärkeä kysymys. Mä haluun, että te, jotka katsotte varsinkin jälkikäteen tätä, niin kertoisin sen YouTube-kommentteihin myös, eikä vaan live-chatti. Mut live-chatit mä kysyn nyt kyselyn. Luo kysely, jatkanko Floridassa viimeiselle kaudelle? Kyllä vai ei? Mitä jos me mentäis takas Chicago? Connor Bedard, ei se taida olla meidän käsissä. Mitä mieltä olet höntsäpeleistä joukkojen myymälän ulkopuolella? Ehkä saat jotakin uusia faneja. Ei kyllä hei, junnujen kanssa aina nyt mennään lätkimään. Kyllä. Uskon, että pelipainet, jossa lukee Tammenpää suorastaan revitään käsistä. No sitä mä en ihmettele yhtään, koska niin kuin tällä kaudella on nähty, niin siellä on niin kuin vieras kaukalossakin näkyy Tammenpään fanipaitoja. Kaikki halusivat Tammenpää pelaa sitten organisaatiossa. Mitäs tuolla kyselyssä menee, katsotaan tilannetta. On tasasta 50-50. Herranjestas. Tulee kyllä mielenkiintoinen kolmoskausi. Jäi nyt todella hampaankoloon mutta tää on huippu-urheilija arkeet. Välillä tulee loukkaantumisia ja ei voi mitään. Noin, kolmoskauden alussa ollaan, mä oon noussut jo 89 overalliksi. Mä väitän kyllä, että nyt kolmoskaudella niin meidän on pakko laittaa noita slidereita, antaa tietokoneelle vähän boosteja, koska mun overall rupeaa nousemaan sen verran isoksi, että muuten tää on semmoista dominointia. Mutta mä jätän jakson tähän. Kiitos kaikille, kun katoitte. YouTube Liven kyselyssä te olette aivan 50-50, jatkaks mä Floridassa vai ei. Ja se nyt tulee olemaan tää seuraavan kauden kysymys. Että jatkaks mä Floridassa kapteenin paikalla ja otetaanko me tältä kaudelta se, mikä meille kuuluu, se Stanley Cup. Näytti aika hyvältä tossa jo Torontoa vastaan ja sitten kävi John Klingberg. Vai haetaanko me uutta joukkuetta? Palataanko jopa Chicagoon? Pelastetaanko me Toronto? Mitä muita olisi? Rangers ei ole voittanut pitkään aikaa. Paljon kiinnostava tilanne nyt. Mutta jätkät. Ensi viikon maanantaina jatkuu taas Bea Pro. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Iso kiitos. Jos te tykkäätte mun kontentista, muistakaa tilata kanava. Se on ilmasta ja ottamaan ihan törkeästi. Ja jos te haluatte vielä enemmän tukea mun kanavaa voitte myös liittyä kanavan jäseneksi. Mut hyvää päivää jatkoa kaikille ja loppuviikkoa. Kiitos ja moro. Nähdään sitten keskiviikkona franchisen parissa.